Herra Jumala sentään. Ei herra Jumala sentään. Jos on ainakin niin jona, että nämä ei tästä mihinkään päästä, nämä repii vaikka 100 vuodella tuon oven auki. Se on niin kuin ei se sitä tarkoita. Kuuntele. Joo. Sä oot kiinni otettu, poliisi on varautunut voimakeinojen käyttöön. Nouse tulos autosta, mikäli et tottele, poliisi käyttää voimakeinoja. Kerrotko Kimmo näille, mitä mä oon viime vuonna jo kokenut näiden ihmisten kanssa? Avaa ovi. Minkä takia teidän tarvitsee käyttää voimakeinoja? Onko joku vaaratila, mitä te nyt estätte tässä kohtaa? Ei sä et tottele käskytystä. Poliisi antaa sinulle lainvoimaisen käskyn nousta pois autosta. Mä en oo saanut minkäänlaista paperia tästä lainvoimaisesta käskystä. Mulle tulee joku henkilö, jota mä en tunne. Antaa sinulle velvoittavia käskyjä. Mä en asu täällä. Mä oon matkustanut tässä aivan. Jos teillä on joku asia, niin te voitte antaa mulle paperin siitä asiasta. Poliisi tulee rikkomaan ikkunan, mikäli et avaa sitä nyt. Ja kuka sen korvaa sen ikkunan ja mitä ne vahingot on? Että Minulle on annettu nyt käsky, sinä tulet itse korvaamaan ne, mikäli et tottele. Älä pane avainta paikalla. Älä pane avainta. Sillä lailla. Nouse ylös autosta. Tule ulos tästä.